ensimmäisenä kilpailijana. Tänne lavalle tulee sketsihahmo numero 1. Hän on ilmaisutaidon opettaja Jarmo Heikkinen. Selän meni, tähdäkätä hele, niin just. Sillänä meni, venikätä hänä sen nänälänä lentävä leskimummo. Sinne, Osimolle näin. No niin, Jaska, mitäs me keksittäs me ammattilaiset tässä? No niin, tervetuloa Jarmo Heikkinen. Kiitoskin, sano kuule vaan Heikkisjamo, ilmemies Heikkisjamo. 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 Sä tulet Mikkelistä. Mikkelistä, vähän niinku Kikkelistä. Kaikkihan me ollaan Kikkelistä, vaikka paitsi ne koeputkilapset. No, nää on näitä. No niin, mutta sä olet siis ilmaisutaidon opettaja. Kyllä, ilmaisutaidon opettaja Mikkeli Urpolasta. Siellä on mulla kuule 15 oppilasta, eli Urpoa lasta. No nää on näitä, nää on no näitä. Niin, mutta Heikkisjamo, sä olet oikein opiskellut tätä ilmaisua. Kyllä, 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 olen opiskellut. Kuule, Pärnön PP-koulussa 3 vuotta. Muun muassa mimikointia ja inspirointia. Niin, tää improvisointihan on nykyään hirveän suosittua. Ja... inspirointi, kuule. Mä pystyn tässä hetkessä inspiroimaan ihan mitä tahansa maa ja taivaan väliltä. Okei, hienoa. Haluatko sä nää? Totta kai. No, ruvetaan inspiroimaan. Kysypä muuta ihan mikä tahansa eläin. Norsu. Hyvin kysytty. Kysypä joku muu. Kirahvi. Kysypä joku muu. Kysypä apina. Apina? Apina. Hyvin kysytty. Kuule, apina, pullista poskia, raaputa päätä ja kainaloita ja ulise sillä lailla hassusti. Mä inspiroin apinan. No niin. Osimoille näin. Mutta Osimolle mainitsit näin. Myös mimiikan. Joo, mimikointia ollaan opiskeltu siellä Pärnön pellekoulussa. Mä osaan kato kävellä ilmaa vasten ja mä osaan kurkata nurkan takkaa ja mä osaan kiivetä noita tikkata pitkin katoa. Ja ihan mitä vaan maa ja taivaan väliltä, niin kyllä Osimolle näin. Kuule, kysypä multa ihan mikä tahansa kulkuväline. No, helikopteri. Hyvin kysytty, mutta kysypä vaikka kuule soutuvene. Soutuvene. Osimolle näin, katoppa. Ja sittenpä mäpä kuule huopaan sinne takaisin, kato. Näin, tuosta. Osimolle näin. Nyt kun näin hyvin menee, niin kysypä multa vielä joku kulkuväline. Joku kulkuväline. Kysypä kuule liukuportaat. Liukuportaat. Joo. Hyvin kysytty. Katsoppa, mä lähden pois tästä haastattelusta nyt sitten näillä liukuportailla. Että liukuportaat menee osin mulle näin, että... Sayonarasta! Ilmemies Jarmo Heikkinen!